koska tänään on lauantai ja matkan loppu alkaa jo häämöttää, on aika mennä vierailulle Monrepoon puistoon. Viime vuonna puistovierailu jäi minulta väliin, sillä lämpiminä päivinä, enemmän kesällä, puisto on niin täynnä venäläisiä turisteja, että pelkkä lippujono sai minut kääntymään takaisin. No, aloitetaan tämän päivän retki kiertoajelulla, eli noustaan tämmöiseen ekskursiobussiin. No, mäkin vähän selostelen. Kattokaas, diisseli maksaa 70 ruplaa suurin piirtein. Siinä olisi autokoulu. Niin, ja me ohitettiin hetki sitten tuo Pietisen palatsi. Joo, edessä vasemmalla näkyvä tiilirakennus on Viipuri-hotelli. Sen yläkerrassa toimi Suomen aikaan hotelli Knut Posse. Ja siinä oli Viipuri-lehden toimitus. Oikealla puolestaan on, olikos toi nyt sitten taas Kansallisosakepankin rakennus. Semmonen. Sitten tullaan Punaisen lähteen torille. Kauppias Moskvinin talo, toi Piippalakkitalo vasemmalla. Sitten siinä toi Lentar-rakennus taitaa olla kans ihan suomalaistekonen. Ja tuolla oikealla puolestaan on Alvar Aallon piirustelema Viipurin kaupungin kirjasto, joka tänä päivänäkin on Viipurin kaupungin kirjasto, eikä yleinen sauna, niin kuin joskus suunniteltiin. Sitten on tämä vanha katedraali. Se on nyt remontin alla ja siitä kovasti aiotaan rakentaa tommonen, no selitetään ne ekaksi. Tää aidan takana on edelleen suomalainen sotilashautausmaan muistomerkki. Ja tässä kuvassa se muistomerkki näkyy tuolla oikealla. Kirkkoa tästä ei ole tarkoitus tehdä, mutta nämä seinät muuraillaan suurin piirtein samaan kuntoon kuin ne on ollut ja katetaan. Ja venäläisiähän on sitten turisteja täällä, totta kai. Tää on tänä päivänä todella suosittu venäläisten turistien paikka. Oikealla on pakkahuone ja vasemmalla on sitten muita taloja. Selvittäkää itse, mä en nyt juuri muista noita. Pakkahuoneen katolla on joku erikoinen torni, se on joku neuvostotuote. Tämä on sitten taas Pietarin ja Paulin katedraali, eli niin sanottu saksalainen kirkko vai mikä se nyt oli. Siellä pihalla on muun muassa meidän rautatieaseman karhu. Sitten on tämä raitiovaunu kahvila, se on tommonen näköisraitiovaunu, ei alkuperäinen. Ja sitten olisiko Pohjoismaiden Yhdyspankin talo, jonka parvekkeella jäpittää nämä hurjaakin hurjemmat, mitäs noin nyt oli, tommoset yrkkioliot. Joku fiksu saa nyt taas oikasta mua, että ei se nyt sen niminen oo, vaan se on tämä, jota mä nyt justiin muistan. Tullaan kauppatorille. Siinä on vasemmalla pyöreähkö torni, eli pyöreä torni ja kauppahalli. Korjattu versio sodan jälkeen näkyy siellä. Lippuja on paljon, koska voitopäivästä ei ole kauaa aikaa vielä, se oli eilen. Ja kauppatorilla on vähän tämmösiä turistirihkaman myyntitelttoja. Muutama venäläinen linja-auto tuonut turisteja. Nyt oikealla on Suomen Pankki. Siinä on muistaakseni jotain toimistotiloja nykyisin. Ja sitten tulee tämä Juppi-hotelli. No siinä on taas kauppahalli uudellensa. Karl af Segerstad. Sillä oli pitkä nimi siihen kaverille, mä muistan kaikkea. Hän on sen aikanaan piirtänyt. Kauppahallissa oli tosiaan hieno käydä kierroksella. Moni myyjä tuli juttelemaan. Älä aja sen koiran päälle. Moni myyjä tuli juttelemaan ja sanoi, että he kyllä vähän kaipaa suomalaisiakin. Eikä siinä mitään. Musta on kiva, että kavereita on ja
Meitäkin kaivataan. Siinä on muuten Kalevala-niminen ravintola tätä nykyään. Ja kierros jatkuu. Telttarivistö siinä vasemmalla. Tää on aika hieno tää turistikierros. Tää tosiaan kiertää nämä Viipurin keskeiset paikat. Tosin selostus on tolkaruski, eli vain venäjäksi. Mutta kyllä siinä luetellaan aika paljon ihan näitä suomalaisia arkkitehtejä. Että ihan paikkansa pitävää tarinaa varmaan. Tässä uskoakseni on aikanaan ollut taloja eikä mikään puisto. Edessä vasemmalla on muuten niin sanottu Pirun kirkko. Nimike saattaa tulla noista ikkunapokien mallista, jotka tuossa kulmassa varsinkin on ihan ristin muotoiset. Ja ihmeesti nuo vanhat parvekkeet on vielä paikallaan, vaikka vähän rapautuneilta näyttävät. Ja siinä vasemmalla Hackmannin talo, niin sanottu Kivilinna, on kyllä upea rakennus. Siinä on monta lusikkahaarukkaa pitänyt naputtaa, että tuo on syntynyt niillä rahoilla. Taustalla näkyykin sitten Viipurin linna, ruottalainen taidon näytö. Ja kuljettajamme painelee nyt niin sanottua Pietarin siltaa. Nämä sillathan on yksisuuntaiset, joten Pietarin siltaa mennään poispäin Viipurista ja Linnon siltaa sitten taas tullaan Viipuriin päin. Tullaan Annan valleille. Tää on vanha linnoitusmuoto. Oli tehty tommosia suuria valleja. Ja no siellä näkyy nyt vasemmalla muuten maakunta-arkisto. Tätä nykyy Leningradin alueen arkisto ja oikealla puolella vanhoja kasarmeja. Niitäkin on alettu korjaamaan, peltikattoa on lyöty hätäisesti sinne päälle ja vähän seinää tuettu. Olikos toi sitten Kantin talo, eikö mikä se oli? Ja sitten tässä on Pietarin puisto tätä nykyä semmoiselta nimeltään. Tuolla taustalla on vanhoja ruutikellareita. Nykyisin toi oikeanpuoleinen on nimeltään Grot eli luola. Sieltä saa makoisaa tummaa olutta. Ja vasemmanpuoleinenkin on otettu nyt ihan viime aikoina käyttöön. Tuli joskus talvella ekaa kertaa, kun Viipurissa olin 2018, niin kävin näissä luolissa, kun ne oli vielä aika lailla orkkiksia. Ja nyt tullaan Tervaniemestä poispäin. Tästä on tullut kaunis paikka Tervaniemestä. Siellä vanhoja varmaan jotain laiturin jämiä tuolla. Ja taas se pakkahuone näkyy siinä. Taustalla kellotorni. Ja vanhempaa Viipurin kiviasutusta. Siitä jo montaa vuotta aikaa, kun tämä Salakkalahti korjattiin tähän malliin. Ja mun mielestäni tää on hieno. Jopa toi kaide on tommonen aikakauteen sopiva. Lyhdyt eli lamput näyttää ihan vanhoilta, vaikka ne onkin LED-valoja. Ja edelleen siellä on noita puisia rakenteita vedessä. Puu kestää yllättävän hyvin. Siinä on muuten, nyt vähän vilahtaa tuossa oikealla, kuubalainen betonoitu laiva. Se makas pitkään tuolla rantapöheikössä, mutta sitten se maalattiin ja rapattiin ja siirrettiin tuohon. Kuulemma lapset tykkää. Se on hyvä. Vasemmalla näkyy vanhaa kasarmirakennusta, jota sitäkin on alettu korjaamaan. Tämä Viipurin korjaaminen ymmärtääkseni johtuu pitkälti siitä, että venäläisturistit käyvät täällä ja heille ei haluta esittää semmoista rappiokaupunkia, mikä Viipuri on vuosikaudet ollut. Kaunis kaupunki ja täysin hoidotta. Tämä on muuten venäläinen tämä pakettiauto ja
Ei mä nyt ainakaan mitään vikaa tästä keksinyt. Ruotsi kulkee hyvin. Joo, ja siellä maakunta-arkisto oikealla puolella alkujansa venäläinen varuskuntakirkko. Ja vasemmalla puolella kasarme, mitä ei ehkä enää korjata, tai mistä sitä tietää. Maakunta-arkisto on sinänsä sinne, ei siitä vaan kävellä sisälle, sinne pitää varata aika. Tänään täällä ei olekaan ihan kamalat jonot. Ja lipuhinnat on tosiaan noussut. Se on 400 venäläisellä ja 800 muiden maiden 16 vuotta täyttäneillä kansalaisilla. Eli meikäläinen näyttää joko alle 16-vuotiaalta tai sit venäläiseltä. 400 oli mun hintani. Lähdetään puistoon. Siis Monrepo-puistoon. Joo, tää puiston portti rakennettiin aikanaan. Ja sit neuvostoaikaa se purettiin ja tehtiinkö 80-luvulla sit vissiin uusi ja se purettiin ja nyt on sit bygetty tämmönen purkkisportti. Täällä on myös aika hienot nämä istutukset, kasvatukset tässä portin molemmin puolin. Ja vasemmalla puolella muistaakseni on omenatarha. Siellä on erilaisia muotoon leikattuja omenapuita. Ehkä 10 vuoden päästä se on tosi upea. Nytkin siitä voi ajatella jo millainen siitä tulee. Kirjastorakennus purettiin remontissa kai kokonaan ja rakennettiin sitten uudelleen. Hirret olivat niin mätiä, ettei niitä enää voinut käyttää. Siinä se on meidän Jellona. Itsenäisyyden kunniaksi aikanaan pystytetty. Sillä tuli pikalähtö jalustaltaan alas talvisodassa, kun venäläiset tuli tänne. Tohon ei saa astua, mutta kyllä mä nyt kumminkin kävelen siihen sen verran, että mä saan Jellona naamasta kuva. Jellona tosiaan meni huonoon kuntoon ja kappaleeksi silloin sota-aikaa. Täällä se leijona aikanaan Tervaniemessä oli. Olisikohan tämä sitten se palvelusväen asuntola? Ja kartanorakennus itsessään on todella upeassa kunnossa. Se rakennettiin kai vähän uudelleenkin. Ja sitten näitä kanavia, näissä aikanaan kuulemma viljeltiin erilaisia arvokaloja. Nyt ei taida arvokaloja olla ja muutenkin on aika hiton vihleitä, sormet meinaa palella. Toukokuu ei ole mikään kesäkuukausi, ainakaan ihan alkupuolella ja näin meren äärellä. Siellä näkyykö sitten näitä kuuluisia Monrepoon kaarisiltoja. Tuommoiselta on muuten valokuva mun isovanhemmistanikin. He olivat, tai totta kai kaikki viipurilaiset täällä kävivät. Siinä on pylväs keisarille, Paavali ensimmäisellä ja Aleksanteri ensimmäisellä. Pylvään kaikki metallimerkit on kylläkin revitty pois. Ja sitten teputellaan tuosta Kaarisillasta ylittensä. Täällä tietysti valokuvia otetaan. Venäläiset on kovia valokuvaamaan sekä itseään että toisiaan. Ja täytyy sanoa, että venäläisiä on mukava valokuvata, koska heillä ei ole semmoista kamerapelkoa kuin monella suomalaisella. Toki pitää muistaa, ettei venäläistäkään saa kuvata lupaa kysymättä tuntemattomana. Tästä paljon puhuttiin aikanaan remontin yhteydestä, että täältä kaadettiin liikaa puita, mutta vanhat puut on pakko poistaa, jos ajatellaan yleisen turvallisuutta. Eipä ne Suomessakaan olisi paikalleen jääneet. Ja näitä saaria, onko sitten keinosaaria vai ihan alkuperäisiä, mutta näitä täällä riittää. Rantojen kivetykset pitävät vähän kurissa rantaa ja
Sitten on muuten äitien päivä, joten paikallisista valkovuokoista lähetän virtuaalikimpun Viipurissa syntyneelle äidilleni. Neptunuksen palatsi on myös 3. inkarnaatio. Mä en ole nyt ihan varma, mutta mun mielestäni tuolla Neptunuksella on tissit. Shiski. Ja kun mä olen aina kuvitellut, että se on koiraspuoleinen. Ja siinä on Ludvigsteinin hautasaari. Se on nykyisin aidattu, että sinne ei mennä. Siellä oli aikanaan suvun haudat. Ja itse linna, tai miksi tätä nyt sanotaan, alkaa olla kyllä aika rapautuneessa kunnossa. Ehkä sekin sitten joskus vielä pistetään kuntoon. Joskus 1918, kun olin ekaa kertaa Viipurissa, kiipesin hulluuttani talviaikaan tonne linnalle. Ja se oli kyllä se niitä temppuja, että olisi voinut jättää tekemättä. Oli meinaa hiukan liukasta. Ja sitten on Silmian lähde. Tämä oli alkujaan kai Silmian lähde tai jotain siihen suuntaan. Tarinoita on monia. Tää leijonan pää, mikä tossa on, se ei ole alkuperäinen. Muuten nämä kivet ja muut on aika lailla samaa mallia. Kerrotaan, että lähteen vesi parantaa silmäsairaudet ja on terveydeksi. On kuulemma hyvää juoda, niin kuin tässä kaveri vetäsee pari ryyppyä siitä, mutta mun vatta ei sitä kestä. Tämä on jonkinmoinen grot, luola, sietokivilohkareiden semmonen. Näitä on vissiin täällä Morpoossa enemmänkin, mutta mä oon löytänyt vaan tän yhden. Luolasta matka jatkuu, mukavia kävely, miksi näitä sanoo, tasoja, askelemia pitkin. Kulku on helpottunut paljon, kun ihan puhtaat metsäpolut on päällystetty. Ja täällä meillä on Väinämöinen, tanskalainen Gotthelf Borup teki ensimmäisen, paljastettiin 1831, rikottiin 1871. 1873 Johannes Takasen tekemä, tän näköinen tuli paikalleen, joka sitten taas jatkosodan jälkeen katosi. Ja tämä nykyinen Väinämöinen onkin sitten venäläistä tekoa. Venäjä jaksaa yllättää joka kerta. Nyt mä sain ryypyt armeenialaista viinaa, tai varmaankin brändiä. Armeenialaiset kaverit, joka iloisesti tuli juttelemaan. Hän oli ilmeisesti jo puolen pulloa vetänyt. Ja hän kysyi, että onko Suomessa viinirypäleitä. Mä koitin selittää, että kyllä niitä on, mutta meillä ei ole teollista viinin valmistusta suoranaisesti niistä. Ja tääkin menee varmaan poskelle ja kohti joku sanoo, että tehdään meillä viiniä. Joo, pitäkää viininne. Ei sunkaan. Ja komia orangeria on rakennettu. Täällä kai alkujaankin oli semmonen, eli tässä on paikka, jossa kasvatetaan taimet. Sitten on tää lyyrämänty, joka vuosia sitten oli kovassa lääkinnässä, sekin näyttää olevan hengissä. Tätä mä oon ajatellut kiinalaiseksi teekatokseksi, mutta se kiinalainen sateenvari oli ihan eri paikassa. Puisto on erittäin kaunis tätä nykyään ja todella suositeltava vierailukohde. No niin, mulla kävi taas tällä klassisesti, että mä en jaksa odotella. Seuraava ekskursiobussi saapumiseen olisi mennyt puoli tuntia ja en minä viitti istua. Mä oon vielä ihan hyväkuntoinen nuori mies, niin mäpä kävelen. Reitti on tuttu ja navigaattori varmistaa, että siinä pysytään. Täällä on kovasti kaiveltu, ilmeisesti joku, mikä mahtaa olla menossa. Siellä on joku hemmetimoinen vesiputki. Joo. Semmonenpa se. Juu.
Nämä on tutut talot, nämä on jotakin, sanoisinko, suomalaismallisia jopa. Varsinkin tämä tässä. Toi voisi olla vaikka Pori vähän Raumalla. Ihan tutun näköinen ja siellä aika jännä systeemi, peltikaton päällä vedetty huopa. Mut kyllä se vettä pidättää tuokin. Noinkin sen voi tehdä. Ahrovaa tullut kaupasta. Täällä ei välttämättä paljon vastaa tulijoille hymyillä. Ihmetellään, mikä perkele tuokin on, kun tuossa höpöttää. Siinä olisi äärimäkkä omena puunäköjään, kun oksat tulee tällä puolella. Ja noi on jänniä nuo sähkö- tai puhelinpylväässä olevat tommoset huoltotasot. Tämä on Haminan portti. En ole varma, pitäisikö se ymmärtää nimikkeellä Sataman portti. Mutta kyseessä on vanha kulku Pyhän Annan vallituksen läpi Viipurin kaupunkiin. Portti on viime aikoina rapistunut aika pahasti ja nyt se on otettu kunnostuskohteeksi. Portin toisella puolen on Viipurin toinen olemassa oleva päävartiorakennus ja sekin on otettu kunnostuskohteeksi. Tähän kulmaukseen muuten ammuttiin liki 300 venäjänkielistä ihmistä. Suomen suurin joukkomurha aikanaan kansalaissodan tiimellyksessä. Katsotaan, pääsenkö mä ulos täältä. Jaha, ja tuo vanha päävartio on kokonaan pistetty tollain pakettiin. Nyt taitaa käydä niin, että Mikkulaisen poika kääntyy takaisin. Siihen on tällätty kuutiokontti portin eteen. Ja täältä on muu tulos käyntiin. En mä viitti avatakaan. Onko siinä ihmisportti? Mahtaisiko siitä päästä? Oi. Pääsee siitä. Nätisti menee. Taas ollaan tehty kiellettyjä asioita. Joo, nyt on niin, että tää grot, eli olutpaikka on auki. Sieltä saa suklaaolutta. Mä olen käynyt tää silloin, kun tää oli pelkkä luola. Mutta mikä tää toinen puoli on tää? Täällä en oo käynyt. Paitsi et olen. Siis tää oli suljettu silloin verkolla, mutta tää on semmonen U-muotoinen luola. Siinä varoitetaan, että täytyy vähän kulkea matalana. Tää periaatteessa menee ton toiselle puolelle. Jaha, täällä on tämmönen. Ja tää on vielä ihan kallio muodossa. Terve! Vad ska vara lite fiskjäsik? Very bad. But English is good. English. Moja ruski jazyk je ta очень плохо. Это новый место. Yes. Место это очень старое. Вот.
Tvoja lavka novi. 19 век. Nuo pienet koirat ehkä ei ole ihan oikeassa paikassa täällä ihmisten keskellä. Ja siinä taas tämä meidän surullisen kuuluisa domus. Täältä tähän.